Heipä hei. Ja mitä parhainta varhaista vuorokauden aikaa ettei kenellekään. Minun nimi on Ave, pelin nimi on Fallout 4. Täällä mennään Fallout 4 läpi. Tervetuloa ja kiitos kun liityt seuraan. Sitten kannattaa tilaksi ja sitten uusi, jos et ole, niin paikalla on videolle, jos meininkin miellyttää. Jos ei miellytä, niin laita silti. Jos miellyttää tuo Karvisen tyyli istuttu hameen päällä, käjet housuissa tai hameen alla. Kattokaa verrattuna, miten Soki istuu niin kuin nainen. Kärvi istuu niin kuin... Mikä hän nyt onkaan? Hän on täysin uniikki luontokappale. Eipä siinä. Jatketaan siitä, mihin eilen jäätiin. Ja eilenhän jäätiin siihen tilanteeseen, että... Parhaisen vuorokauden ajan kahvi on. Tänä aamuna erityisen jotenkin. Jätin siihen, että Sokilla pitää vähän viimeistellä asioita, kun aina kerralla jäi kunnolla viimeistellä. No. Ja ohi. Ähuti ja ohi. Kurkki tuolla niinkö kuin herkku. Loppuu se tiirää. Anna. Hän ei pies. Tunner. Niin krussi. Kääri krus on you. She found out. I got a crush on. No niin. Urhan Carteri R. No niin. Joko se nyt alkaa sitten tämä paikka olla enimmäkseen tyhjennetty kaiken näköisestä ikävästä aineksestakö? Tämä yläkertakin on siivoutu enimmäksi. Onhan täällä tietenkin näitä sivuhuoneita ja konttoreita olevina vaan. Oho. Älekkähän mitään. Pallinveponeille vielä lisää kriittistä damagea. Se... Älä esitä, että se on suosittu kuitenkaan. Ei sillä ole aika ollut opetella sehän kynsihampaan selvitymisessä ruokka. Kyllä se lukijaporukka oli teidän porukassa ihan jättää muuta porukka. Make read all of it, rape is here, steal, EFG. No niin. Change the power of my manual to it being really difficult for my pretty man. I've read it since 5 or 7 or 17. Alright. No, tästä pääsee takaisin ulos, joten kai pysy tässä ottaa niinku vihjeen. Se on hävinnyt hyvä saakka. Me löydettiin kuitenkin täältä se Bubblehead. Ja sitten me löydettiin lehti. En voi sen parempaa melkein toi. Katsotaanpa vielä. Small guns. Kyllä siellä on. Ja pyssyy. On pysyvä asia siellä. Sitten katsotaan paljon kello. Niin kuin lähtee mihinkin. Tuntisin, että se on aamuyö. Tämä on sanoa, että se oli 6, 6:30 aika hyvä. Epäilenkö? Eppäinen. Puoli kuusi. Musta tuntuu, kun kuulit sitä taaperoita. Eikö ollut lesoa, kun pystyy vaan taapertaan menee. Kun kahtuu piirrettyä taaperilla. Pitkät välillä piti syö puuroa, mutta se kyllä ihan hyvää sokeria voita. No niin. Sitten. Meidän tie vie varmaan seuraavaksi sinne Vault 88 päin. Tää Prestula luulet, että onko meillä... Painotilanne ei ole mikään erinomaisen mainio tässä kohtaa, mutta... Pidetään sen nyt merkattuna.
Gunner Blase. Onkohan tänne ulos tullut takaisin lisää Gunnereita ja Gunnereita tässä väliin? Jotakin johtajia ne on kuitenkin oli, niin jospa me vähän täällä joutumalla heidän läsnäoloa. On jollakin tavalla häiritty, vietelty. Ainakin täällä voi sattessa vähän roustata, jos haluaa. Kipääköitä oravan paloja roustaa. Kipääköitä. Ikvaani. Ikvaani, Shimani. Shibari. No niin. Kattokaa, kuka istuu taas. Istuja. Istujat istuu, itahtuti istuu. Täällä oli tosiaan näitä tyyppejä. Joten raketin rekrutti Hermannia ei sitten luutettu ikinä tai koskaan. Otetaan vielä, että ei ole eilisiä. Aamu yö. Aha. Sattui vähän kehno keli, mutta toisaalta soki voi jälleen sisältää muistella. On enemmisarnia vaan. Se valtkasikasi on niinku just tuossa vieressä. Ja just vielä tuossa suunnassa. Hyvä suunta vaan, jos itse sanonkin Soki Bosley. No. Juhuu! Just on sateessa. Minähän olen ihan märkä. Niin minäkin. Tältäkö se tuntuu? Mikä hitto? Vismut. Aamuyölläkö niihin törmää? Eikö me joskus keskellä päivääkin nähty siellä kaupungilla tuolla? No? Hyvin jälkeisen kulukusia. Joku tolokku. Sinällä on niin paljon kaikkea tämmösiä. I got wood from him. Miksi sinulla on niin paljon erilaisia asseita sun muuta? Ja niin, ja tuolla on niitä kouluja tuolla lammessa tai tuolla koulukentällä. Koulu. Mikähän tuo on? Mikä hitto? Japani. Yhtäkkiä vaan. Niin mun mitään varoitussa vaan jopa. En mä sen koulu, se on ihan asiaton paikka se. Mikä tämä nyt sitten oli? Mikä täällä viimeksi ollut tämmöstä? Vai se on ihan väijytyksellä? Sikäli jos ne haisi. Tämä on kyllä ihan Eldering matsku. Hauska. Look nice today. Mähän sanoin, että siinä oli väijytyksen maku. Kevyesti oli semmonen haisuli. Eikä se ollut maku, kun se oli haju. Tuotako se komerosta mukaista ilmestä? Hei, nyt on varmistettu, me näytetään tänne hyvältä. Jätä pöydällä, jos oot samaa mieltä. Valtti piti olla menossa, eikä Haltti. Jean-Paul Valtier. Sielläkin olisi meillä niin paljon kaikkea tekemistä. Viimeksihän me käytiin vaan raapasemassa sitä pintaa ja rintaa jonkun verran. Sitten se lähetti se örri siellä meidät värväämään jotakin värvyläisiä tätä ulkomaailmasta, vaan eihän me otettiin sinne sen ratio päälle ja toivottiin, että se houkuttelee ihmisiä paikalle, niin kuin muuallakin on tehnyt. Hyväksyttynyt taktiikka tyyli. Ai niin, sinne pitää mennä tuon kaivoksen paskan kautta. Tuleekohan sinnekin vielä aina kaikkia rosvolaisia uudelleen ja
joutuu sitten niitä vastaan sillä painiin. Hirveenä jätisee joku kyllä. Kaikki ei kuulosta raadoilta. Radeonilta. Paakku kun raatella. No, sama aika tän napsia. Ei vaan tämä ammuspolitiikka ole kovin edullista ollut viime aikoina, mutta... Menikö tämä säteilee vielä tää paikka? Hoho. Hohoho. Surviva listin, mä listin. Mä listin surviva listin. Mä listin surviva listin. Survi, survi, surviva listin. Hei. Miss. Oh, sillä on joku isompi. Eikä joku pienempi. Sillä on mun hunnumutti alaa. Johon onkin pää, joka ei pysy harvoin. Ui jumalisti. Se on pitäisi pitää Restoni selusta, eikä vaan kommentoida siellä. Rukka pääsee vaan tänne niskalta kiipeille. Yksi ei vie ollenkaan mitään. Selustoja. Tässä meillä on karkkuja. Jännä on pitkästä aikaa päästä käymään valtissa. Siitä on peliajassa uskomattomia aikaa. Viikkokausi, kuukausi. Tää on siinä kovasti uhoa sillä vaivaa, jolla näytkin. Ai se oli teidän tykki, sori. Se oli vähän niinkin jätetty meidän pihaan. Selvästi meillä on siitä eri näkökulmat, kelle nämä paikat kuuluu. Kyllä vaan rutiissa. Miten työ edes elätte täällä, jos täällä on näin satteita? Otettiin kyllä toivotonta sakkia. Säällettä voisi, vaikin kävis sääliksi, jos säällettäis. Noniin. Pääsisikö sisälle? Alkaa pikkuhiljaa niinku korventaa ihoa tuon. Kutunk! Siitä vähänkin vielä nähdään ja kokea. Steam-piereen. Ei tuonne, siellä on liikaa kaikkea. Tähän, täällä oli sopivasti kaikki. Sopivan säteilevä ihonpinta. Siis mikä paikka asuu. Toisaalta tää on kyllä eeppinen paikka, mutta... Mutta tänne me voitaisiin tehdä se meidän teleporttiasema, koska siinä oli, että se tarvii niinku hurjat määrät tehoa se. Mä ajattelin meille Sturgesi tai kukaan se oli varmaan Sturges. There's an awful lot of power this thing from Rainsin. You sure that's worth taking with us? Nää höpöitä, me ollaan menossa just tuossa tuohon valttiin, niin kai me kannataan tästä kaikki rakennusmateriaalisen sisällä, vaikka vähän painaisikin. Kattokaa. Okay.
Siellä ne odottaa sisäpäin. Pitääköhän ne niinku tarkastaa? Ei voi valttiin päästä ketään, vaan pitää dekontaminoja ensin. Siellähän oli siellä arkuissa niitä pippoita ja niitä valttipukuja, niin voinkohan mä antaa kaikille oikeasti semmoista, olisi aika epä. Ja sitten laittaa ne töihin. Katsotaan, että onko se tehnyt sinne. Se ei ole mitään valmistelevia hommia. Sehän ei halua, että näitä tuu. Mistä asti se kulkee sen rakennusmaan raja? No, aika lailla just tästä. Kuulio. Siinä tapauksessa mä oon ottaa tähän jo parit painavimmat kamppit. Ei pitänyt ottaa kätöön, se vaan pitää puottaa kätöisestä. Plasmapistuula, assault rifuula. Eiköhän ne riitä siitä, niin loput sitten saadaan tuohon lähistölle. Ne mennään sinne. Mäkin pitäisi vähän siivota ja siistiä. Jos tänne kertaa tulee kaikkia tämmöisiä sisääntuloasioita ja muuta. No tietokone, että saa olla harjakaappi, saa olla siunattu harjakaappi. Olen rauhassa, ihan rauhassa. Tännekin tässä on vaan valot. Vähän hämärältä meinaa. Ei. Ei nyrkki, ei fistel. Niin. Pibbo. Ai nuuta, ei vaan. Ai nuu, on nyt niitä, missä on ne pibbo. Niinpä tietenkin. Eli metsi. Siinähän se vastuu on. Se on noita uusia tyyppejä täällä vastassa. Hauska. Voit tosta siivota käy. Pikkusen olisi ehkä voinut siipasta. Mä oon tottu. Täällä oli sitten tää asuja. Tuolla oli toinen pippo. Great. Oh, that's great. Great news. Kätkettyä materiaalia. Aika hiljaista, että sokiposliinulta voi materiaalia kätkeä ihan noin hyvin. Kuitenkin vanha koomikko. Tulee materiaali vaikka portaan alta. Ei sokiposliinu kuin meikin. Ehkä sokiin voi. Sitä tarinaa mä ei kuultu hänestä vielä. Toinenhan voisi laittaa nukkumaan vaikka kuinka monta ihmistä. Soki ymmärtää ainakin majoitukseen ja hotelliin paljon. Alright. Tosi juttu. Mitäs porukka? Hei. Wow. I mean. No mitä, vaikka mennä pesulle vai? Hei. I never even imagined a place like this. Ei mekään voi antaa niille sitä. Just a moment and we can begin. Miksei sulle voi laittaa mitään naamaria päähän ne mitään? Jaha. Ah yes, welcome. Welcome. So, this here's a vault, right? Quite correct. And you could be one of our... Mä sitten laittaa valot tähän. You got food in this vault, right? Of course. And a chance at a new life. A question or two first, however. What do you think is the role of a good government? Government? What the hell are you talking about? Do you know what government is? Some sort of old world club, right? But I don't want anything to do with that. I think we've got what we need. You won't do for our special assignment. But welcome to our vault. If she is representative of what's left above, the outside world must be... Can we trade a few things? No, jos oot kerta tulossa, niin... Pistetään sulle jumpsuit. Yksi riittää, eiköhän se... Niitä ei ole silleen tarkoitus kerrokset tai pukea tai mitään. Se on meillä...
Ei olekaan ihan aakkoset. Ei se kyllä sitä ainakaan laittanut päälle. Olohan siellä kyllä käypä, kun minä haluan laittaa tänne sähöt. Sähöt haluan vettä. Tuossa on ihan heti vaan säteilyttänyt. Tuossa on meillä tämmönen hyvä lampukka. Ai se on vaan tämmönen. No hei, mutta tästä menee. On tämä kyllä käs viritelmä koko paikka. Katsotaanpa. Jos mulla otetaan vaan tämmönen toloppa. Tuohon. Hillotoloppa. Laitetaanko noin päät siihen helpommin kompasta? Laitetaanko tämä? Hillotoloppa ja sitten tuota... Sitten saa tähän. Ihan ei tuota välistä. Ihan ei tuota välistä ryöpsä. Nyt tässä on roikkuus tolleen sopivasti ja riittävästi. Mä tykkään, että roikkuu vähän. Tiedätkö, luonnollisemman näköinen. Ai mistä puhutaan? No. No niin. Ja sitten jonkinnäköinen lampu. Onko tämmönen liian hieno? Eiköhän tämä nyt ensättäen luota. Siihen pitää varmaan laittaa sitten vain joku tuollainen open. No, ehkä nyt ei ruveta. Mutta semmoista mä mietin, että olisikohan siihen ollut joku semmoinen. Tämä taas lähtee heti käsistä, mutta joku tiettikö tämmöinen. Tämmönen tsemppi. Tsemppi juliste. Tuli kyllä ihan tuossa seinässä hirveän hyvin kiinni. No. Olisikohan se tuohon tarttuva paljon? No. Antaa se nyt olla siinä. Ei nyt ruveta tähän tuhlaa koko jaksoa edes puolta. Seuraava. No. Why didn't she work? Skeptics and cynics rarely produce good data. Unicorns are skeptical. Ah, semmoinen niin kuin tosi TV-tyyppinen henkilö. Let's continue. All right. Hello. Welcome to Vault 88. This is a real nice place. Olispa muissakin leireissä saanut käydä tälleen läpi. And I can go wherever I like, right? Within reason. Yes. Hyvin erikoisia kysymyksiä. Hei, ei tuo pastu laita mitään ehtoja, me määrätään tämän. Saattaa nimittäin, jos väärällä käytöllä eksyy, niin käy jonkun näköisiä vahinkoja. Niin, mä oon muutaman koulut. Why are you here? Just come here to lend a hand, right? I want to do whatever it takes to help out. If you're thinking about ripping us off, don't. Listen, it's hell up there. If you really give me food and a place to stay, I'll be good. Just don't go expecting me to jump in a reactor for you. No. That's it. You're out of the vault. Fine. So that's how it's gonna be. I suppose we should expect the occasional miscreant. I concur. My partner said, leave. What a colorful gentleman. Clearly he won't work. Se edellinen halusi ruokaa, mikä on ihan kohtuullista. Plus, että täällä ei minun tietekseni ole ruokaa, joten se
Sen se ihan. That guy seemed dangerous. I certainly trust your instincts. Minä en halua tommosia käsannot. Saanko mä mennä mihin vaan? Shall we say Rust next. Hello. Welcome to your new home. Ketä mä kamera ihan. A real overseer. Yes. Clever. No niin. Oh, okay. Tämä vaikuttaa lupaavan. I'll answer anything you like. Well. Vähän tää MD jakelenskolon. Here's this. You've been assigned guard duty. You know. Stand watch. But from inside the vault, you want me to guard something? Sure. I can do that. I can do that right. Ei kannata antaa ehkä mitään tulijassa. But I don't hear any screaming, lady overseer. Would you help the lady or not? Yeah. Sorry. Well, if you tell me to guard, I guard, and I won't leave my post unless you tell me to. Lupaava, lupaava. Another question for you. Ah, she passed, but she was nice. Really? That's. Well, she was strong because of the mole rat, and she. God, I'm sorry. This place is so much better than the. Surely there are other traits you liked about her. Well, no matter how bad things got, she put us kids first. She fought and weird. Mm-hmm. For a volunteer, Clem. Are you interested? You mean I can stay? Mm-hmm. That's me, Clem. Mm-hmm. Always willing to help out. Yes. Clem. And no time like the present to commence. Now, innostu liikaa tuo. Vastu. The first step is to get him properly equipped and dressed. There should be supplies in the welcome area. I just want to trade a few things. Mä annan kyllä sille edellisellekin jo, että sikäli, mutta tuo luulee tuo overseer vieläkin, että se on jollain tavalla niin kuin johossa tai se ylipäätään hirveänä vaikuttaa asioihin. Mitä sille? Se on kautta. Kätketyn. Ehkä se teki viimeksikin. Noin. Sitten ei voi niinku käskeä laittaa. No. I just want to trade a few things. Oliko mulla mitään laseja tai hattuja? Jotain sitä voi. Se on ihan asiallisen näköinen. Clem. Tervetuloa Valtti. I'm just so excited to be here. I'll do good. You'll see. Nonne. Mitä restu? Tuuppa tänne, niin vien tuota vähän noita meidän tarvikkeita vähemmistä. Älä nyt sanoa, että se taas hävisi ja haehtu paikalta. Teikö mulla joku tuoli hommata tänne, että se niinku vaivautuu tulemaan istumaan. Ei, se lähti jättiin tuoli. Kuulehan. Lähden juoksentele täällä. Jipi, ihanat isot käytävät. Täällä voi juosta täysiä ja lujia. Nyt restoni. Voit tultu tänne juoksentelemaan. Siis sulla on raketteja sitä paitsi. Vähän ahdistava ajatus. Ja haulikon hylsy. Noin pois sulta ja puut. Minuutti myös sattu. Vähän tällainen ja kaiken näköisiä. Sitten toinen keisari. Tuo me annetaan sille olla. Tuo me annetaan sille olla. Ne on meidän vakkarikamppeihin. Säilytetään nyt näitäkin. Tesla-rifle pitäisi jossain osa testata. Sitten mulla pitäisi joku tämmönen. Tämä kaksipiippunen haulikko, se olisiko testata verrattuna tuohon fusiiliin, koska tämä, tässä on niin uskomaton satana, niin kuin näkyy, has more recoil, niin uskomaton hito recoil. Jos tämmönen, mikä olisi nopea ladata, niin sillä voisi tietenkin vain niin kuin
nopeasti jysäyttää, jos joku tulee lähistölle, ja sitten siltä nopeasti taaksepäin. Ei siihen tarvitse jäädä taistelemaan, okei. Eiku. Niin. Sitten Tesla Rifle. Tai tämmönen joku lähietäisyydelle, tai tämmönen lähietäisyydelle. Mietitään. Nyt siivotaan. Nyt siivotaan. Lihavaa leijonaa lihalla. Transfer. Kaikki chunkki ensinnäkin. Sitten mulla pitäisi oikeastaan nuo asset varmaan laittaa silleen, tietkö. Siistillä tavalla. Mä voisin laittaa melkein niin kuin kaikki tämmöiset kohtuujärjelliset vaatteet johonkin. Niin no eipä täällä niitä varmaan täällä, jos kaikilla on valttipku päällä. Muutenkaan niitä tarvitaan. Tänne. Ja tänne tuon kurssin uniformia. Nuo on vähän liian uniikkia, kun jättää tänne. Olikohan sillä muuta vasta. Täältä niitä ei kyllä ikinä ikipäivänä tuu muistamasta, niin jättää tuommoista spesiaa. Milissähän tuo siinä raja. Tässä muut. Oho, täällä on Vassaria ja Nukakolla ja Kakakulla. Takaa kulli. Folder. Mux folder. Muutamia ammuksia. Aina eteenpäin, aina eteenpäin. Noniin. Juu, onpa kevyt olla hyppiä nyt. Noniin. Näin sit jo. Herkkumutterit. Täällä ollaan kulkaa Holovissa ja täällä on näköjään siivottu vähän sillä aikaa. Jos muistatte, niin täällä oli tämä reaktori. Jostain syystä se on tässä niinku ihan etteisessä. En mä tiedä, olisiko sitä... Olisi kiva, kun tuo voisi siirtää tuosta johonkin. Tuo reaktorihuone. Kaikki muut tuolta lähti. Kun se reaktori räjähti, kaikki muut tuolta lähti. Minähän lähden kotoa, niin vain kilon paloin. En yhtä isompi näinkä pieni. Mutta joo, siinä on... Generaattori, joka tuottaa uskomattomia määriä energiaa, jos sitä kertaa tarvitaan. Täältä löytyy. Sähköt, jotka tänne on aika tälleen auttavasti tehty. Joku amatööri selvästi urakoin, ihan mukava kuitenkin. Koska yllätys. No niin, tullaan sitten eteen. Holovi. Residential. Täällähän on vaikka mitä. Kyllä miksi täällä on niinku... Ovet auki tuommoiselle niin alueelle, mihin ei varmaan kuulisi mennä. Livahtiko tänne kuitenkin joku? Welcome. Onkohan täällä residentialissa nyt joku sitten asunut? Kaikki näyttää olevan valaaminen ihmisiä varten. Ei sieltä tullut kuin kolme, niistäkin vaan kaksi vaan päästettiin tänne perille. Että sinänsä niin ei vielä mitään väestöryntäystä varsinaisesti. No niin, onhan siellä joku. Terve, terve. Onko viihtynyt? Annetaanhan sille vähän. Miksihän se ei laita tuota pippoita kätteen, kun semmoinen kerta on olemassa kumminkin. Tulee joku arskat päähän. Ei sen tarvitse kyllä missään maahan alueella. Katsotaan näitä toisia. No nuo ehkä vois mennäkin. Tai ehkä tällä voisi olla kyllä sohattu. Jos tuo on sen tyyli. Settler. Onkohan noille joskus on joku nimeä? No niin, näytähän mihin se on. Joustaako hyvin uusi asu? Pystytkö vetämään? Katki. Lähtee kyllä. Näis. Selvästi oikean tyyppi, niin se on niinku cowboy-temppu ja näyttää heti siinä. On hyvä ratsastaa varmaan tuommoinen. Ja siis hevosilla tarkoittaa. Ei siis tuommoisella. No niin, etkö tähän matkaan? Huoltotunneli, kafeteria, hydroponics. No niin, joku kysyy, että onko täällä ruokaa, ainakin täällä koulee. No, täällähän on ihan mukavan näköinen tämmönen kasvatushuone. Muistuttaa kivasti meitä oikeista maanviljelmistä sillä aikaa, kun täällä saa viljellä ja maata. Hyvin on vettä koko köyrillä ja kaikkea.
Ja siis se. Meidän olisi pitänyt tulla tästä läpi. No ja tuo mennäkin siihen alakukivasta. No, nyt meidät on dekontaminoitu kuitenkin. Sitten voi ottaa vähän vassaria siitä. Paranee se olo ja vointi. Jos pitää ihan puhasta täällä, katsotaan. Jos satteilee, niin kontaminoitaan uudelleen. Nyt ei laita noita. Onkohan tuo valmiiksi töissä tuo? Ei oo. Unassigned. No mitä jos vaikka hoitaisit maissipuolta? Vai sieltä taisit näistä puista tykää? Okay. Mehän sinne. Okei, muka. Joo. Ai niin, täällä on tämmösen Overseerin oma kontti. Unohinkin, että sillä oli täällä tämä. Sitä ei ole näköjään vielä integroitu osaksi tätä muuta valttia. Enkä ihmettele sen säteilevän persoonan vuoksi. Ei varmaan tee mieltä tarjota sille. Täällä on kanssa näitä kiellettyjä ovia. No niin, porukka tietää, ettei rupia menneen tuohon. Kiellettyä aluetta koko porukka. Hydroponics residentio. Täällä se overseer nyt on. Cafeteria Atrium. Eat well, live well. No niin, siinähän se on suoraan ottamassa meitä vastaan. Ja poppi se on. Kyllä on mukava tulla kotiin. Eli tästä ei kannata voi mennä selvästikään. Sokkelainen on holovi. Täällä kun jos ei tiedä mihin on menossa, niin kannattaa paljon lähteä seikkailla. Saattaa olla, että ei tule ikinä enää takaisin. Yritän nyt olla tutulla päällä. Karvistuupa sieltä, niin laitetaan ovi kiinni. Tämä on construction site. Tuliko se nyt sieltä vai ei? No. Ihme hiipiä ja hiippaili. Maintenance. Miksi tässä on ovea välissä? Luulisi olevan maintenance. Tässäkin ei ovea. Vähän on selvästi vaiheessa tämä valtti vielä. Täällä on niin hienot keittiöt ja sähkötöitä on tehty selvästi. Ainakin intohimolle, jos ei taidolla. On tilat ja muut, auttavasti valoja, ei oikein mitkään luksus. Luksusvalot, mutta ihan mukavan näköistähän täällä on. Vähän trofeja seinällä. Kyllä sopii. Tästähän tulee vielä hyvää ravintola. Hyvää työtä olette tehneet vaksimestari täällä. Our first vault residence. What a moment. But all right. Jännittäviä aikoja. Instead of using every hour, every minute to further the goals of the community, a resident Vault-Tec has devised a hover cycle. While you pedal, you provide raw power to the vault. A perfect answer to an inherently counterproductive practice. Theoretically, that sounds all right. We just need to turn the hypothetical. The prototype is far from perfect. There were incidences during its R&D. What? Overseer? Oh, Clem. No niin. Don't worry yourself. Mistä se klemmari tänne ilmestyi? Eihän sitä näkynyt äsken. Onko se tullut seinän sisällä vai onko se tullut pöydän alla? Se on heti ruvennut alistamaan. Mitä se tekee siellä pöydän alla? Elää, please, ei tarvitse kertoa. Work hard. Pull the power cycle 1000. Mielenkiintoista. Sinne asuntiloihinhan se sitten. Onko se joku niinku special? Mahtava. Voikohan näitä tehdä? Settlers stay fit and generate power at the same. Voikohan näitä tehdä enemmänkin? Both workbench.
Hei, miksi tänne ei pysty mukaan tekemään sitä teleporttia? Robot workbenchi kyllä, mutta... Pitääkö se olla mukaan maan pinnalla vai mikä homma tämä nyt on? Koko meidän suunnitelma. Katsotaan sinne asuntiloihin kannattaa sitä tehdä, jos... En ole varmaan täällä keittiössä aion ruveta blokkemaan eikä muuta. Entä tänne? Ei, täällä on sellaista niin kuin museohuone. Näytöstilat ei sinne. Ei sinne laiteta. Entä tänne? Täältäkin näköjään puuttuu ovi, eikä puutu. Joku on käynyt aukomassa ja kurkistelemassa kielletylle alueen. Entä täällä? Ei ole varoittavaa. No. Ei nyt tarvi olla varoittavaa merkki. Siitä voi tippua naamalla. Tässä ei ole ovea. Mikähän paikka tämä sitten, kun ei ole ovella lukittu. Onpa jännittävä täällä vähän tämmöinen isompi. Ylöspäin on aina hyvä tie. Mutta se ei ole kyllä se asun. Asuiksikö täällä yllä? Katsotaan, sieltä näkee kulissien taakse. Kulissien sisällä. No nyt on. Täällä se on. Tänne ei ole kellään mitään asiaa. Paitsi meillä tietenkin. Sopii posli. Tänne joku köyhä voi laittaa polkeen kuntopyörät, saada yksityissähköä. Täällä voidaan katsoa viljelmiä tänne alas. Viljelikkiä. Tikaaput on jäänyt remonttimiehillä tänne. Ihan hienohan tämä. Kahtokaa stereona tulee radio. Aika leso. Ei ole missään mulla näkynyt vielä stereo. Stereo ääntä. No niin. Mistä se edes huutelee? Siellä tänne keittiö. Mitä? Tässäkin on ove. Kattokaa Isaac Potterson. Nyt täytyy olla tiukkaa sitten. Sehän keksi tuohon niinku PCP, eikö se ollut? Noniin. Teknologiasali. Voinko me ei voi tänne rakentaa sitä, nyt sitä systeemiä. Niin, pallin nähkä. No, ei se mitään. Me saadaan tilaisuus rakentaa se jonnekin muuhun. Mä voin ihan tehdä tänne joku maa-alainen robotti tehdä. Entä jos me täytetään tämä roboteilla tämä valti? Ehkä se ei ole hyödyllinen. Niillä ei voi tehdä niin hyviä kokkeita varmasti. Vähän kulississa juoksi. Siellä on huono jäänyt vähän kesken. Sen kun salaisen salin valaistus päällä. Teknologiasali. Ja teknosoo. Ei ole ihan peachisiä kyllä näitä soittelijoista. Muistatteko peachisiä? Niin se... Noniin. Käydään jatketaan matkaa. Otetaan valot sinne päälle ihan vaan kiusalla. Kun reaktorissa kerta virtaa piisaa ja sitten me ei kerta nyt tarvita sitä. Plus että me saadaan vaan lisää virtaa niistä... Polkureaktori-tyypeistä. Polkureaktori. Hetkinen. Mistä tältä pääsee ulos? Tai siis sisällä. Tuleekohan se yksi sieltä? Ei kuulosta okei siltä. On siellä joku kuulostaa kuitenkin olevan viljelytouhoissa. No, miten näitä ei voi tehdä? No niin, täällähän se tämä kuntokeskus on, mutta
Kannattaisikohan se sitten sijoittaa millä tavalla? Katsotaanpa. Jos ei voi rakentaa instituutin teknologiaa, niin rakennetaan sitten Valttekin. The limit! Push to the limit! En tiedä, että voi oikein jotenkin kurkkia tuohon. Tiivistettävä. Vähän täytyy tiivistää. No, ei voi edes kahta tehdä. Ainakin se on joku rototyyppi. Noniin, ei se mitään. Hirveesti ei kyllä pääse spottaamaan tuon taakse, kun ylhäällä seinää, mutta eipä täällä paljon spottailla muuten. Se olisi ollut tuossa vähän potkipainoa nosti. Noniin. Mitäs sitten? Endurance boost. Push it to the limit. Noniin. Pitäköhän se käydä sitten käskemässä. Saankohan mä tästä strength boosti. Se on tärkeämpi kuin endurance. Kamera ei kyllä muuta tähän väliin. Tuli strength boost. Nice. Kamera ei mahu väliin eikä spotteri, mutta ei se haittaa. Putteri. Missäköhän se nyt on se tyyppi? Power to the people. Connect a terminal to the power cycle. Ahaa. Tässähän tarvitaan ihan kaikennäköistä teknologiaa. Okei. Okay. Ok. Tämähän sitten missä teknologia sallii selvästi. Terminaal. Olisiko tää tommonen? Tää niin viimeisen päälle moderni vehe. Tuli kyllä vähän tietokone ohi. Terminaali tarvii sähköä. Täällä ei kyllä sähköä lähimaillekaan. Pystytäköhän me laittaa semmonen... Joskus näistä valttien seinistä saa sähköä ja joskus ei. Mä en tiedä oikein mikä se toimintaperiaate on, mutta... Jos siellä laittaa tuommoisen, niin se saattaa toimia ja saattaa olla toimimatta. No, nyt se näyttää toimivan. On me jännä. Soki pääsee vähän. Tiedätkö näitä taitoja tässä näyttää? Experimental parameters. Environmental enhancer kuulostaa hyvältä. Riley's team took a very different direction in their trials. Natural positive feedback. Productivity could be enhanced. Hyvä se. Let Clem ride for an hour. Let Clem cook. Rest. Tai joku näyttää, että se on väärinpäin se penkki. Minä olisin tehnyt heti. Otetaanpa noin. Noin. Olisiko parempi? Siellä se yksi viljelee. Klemmi ei kyllä näytä oikein ossaavan tänne. Ja katso, se olisi tulos. Mutta huoltokäytävästä. No. Ei muuta kuin iskee hän kimppu. Can we trade a few things? Pistä se pippeli kättä. I'm just
so excited to be here. I'll do good. Jeez. Jeesus. Katoppa, me laitan sulle valot ja kaikki. Tähän jakso. Lemmi. Laitetaan sille joku motivaatio yliste silmiin. Tähän laitetaan. Laitetaan sille joku tämmönen. Unstoppable. Ehkä Mr. Peples voisi olla. Mades Boxing Gym. Tää kyllä vähän tulee tänne sen taakse, mutta... Tärkeintä, että tullut. Ruiski roiski. Mutta oliko täällä niitä? Outside world can never hurt you. No, muista se klemmi, kun palaat siihen. Joo, totta vehkes. Mä käyn täällä vähän Kalle Koulin kanssa istahtamassa. Mikä on vähän seinä sisällä klivaa. Julian. Tuo vähän ehkä tuttavallinen tuo. Aivan höpö jätkä. Kattokaa miten vaivantunut sokia. Ei saatana, se aina istuu sylli. Noniin. Se on niin mukava tekehtävä sanoa, mutta... Se aina mulle kallaa ja vettä tuo. Älä luota siihen soki. Se... Siinä on silmä tippuja siinä veessä. Pystykö näitä fasiliteetteja käyttävästi nyt se juomaan? Rastonen pitää palaa veriä siellä. Mitäs tää tapahtuu? Ei tuntia ehtinyt vielä mennä ja räjähtää. Oh man! I'm sorry! I broke your vault. I just got so excited and I wanted to do a good job and I kept pedaling faster and faster. And then the whole vault went kablooey! Whole vault. Mikä hito? Regenerated an EMP. Fascinating. Huh? Just looking to trade a little. Sure thing. Kuka tämä nyt on? Raatta vehti. Laitetaan sille kanssa. Tuosta. Yhden per kappale. En tiedä sitten laittaako se ikinä tuota kätteen, mutta kertaan niitä on. Ei sitä ainakaan niin pysty normaali tyyliin kesken. Yes. Sä oot erotunut noista toisesta mitenkään. Erotuu se sillä, että sillä on tuo. Ai niin. Se on valmiiksi puutarhassa töissä. Ultrahatyöskentelijän kamppeet saa myös nahkatakki tänne, se ei ole semmoinen. Artolasit. Ei se tarvitse niitä. Eikä kirkkaat kasvivalot tietenkään on yksi asia, mutta... Ei sille ole mitään semmoista, että ne on vähän liian hienoja vaatteita vähän ainoastaan. Soki omat lasit, kun tuli annettua jollekin. Ehkä se voi pitää tuommoisen nörttilasen. Mutta tulee nörtti, koko nörtti. Mitä tuu? Noniin, hyvä se. Saatte hienoja hattuja koko köyrä.
appears to have generated an EMP. No niin, se on koko ajan sanoo. Voiko sen korjata vai niinkö? Tänään sitä oot vai? Ne? No en minä tiedä mitä siellä on. Minä luulen, että siellä on kumia nahaa. Vault-Tec subcontracted Alchemical Research to Hallucigen Incorporated. It was supposed to be delivered. Oho, tuleva pitkä jakso. Nyt vasta tajusi, että täällä valtissa ikään kuin ajanta joka tavalla kuin maa alle kokonaan. Ei vuorokaudet ja muut. Esimerkiksi se tunti ei kuulostanut yhtä. No, hyvä plugin. Presto ei tykää. Ootahankohan se näkee mun 10 raketta. Power to the people. Alright, eli mun pitää lähteä hakemaan. Onkohan tuo ihan kunnossa? Hallucigen Incorporated. Mä oon kyllä käyty siellä varmaan. Onko se eri paikka? Katsotaan. Klemmi on nyt niinku tuohon määrättynä. Mä en oikein jotenkin usko, että se on valitettavasti sitä niinku tarpeellisen käyttöä sen kyvyille, mutta jos se tekee sen onnelliseksi ja iloiseksi, niin mikä ette. Hei! Toivottavasti teet teki kans tämän jakso. Ja tekee kommentteihin, jos on kommentoitavaa uudesta vauhtista ja pistäkää peukalle, jos tykkäät. Onhan tätä nyt hauska kahtoa, jos ei muuta. Jos haluatte, että jatketaan valttiseikkailuja vielä, täällä on nimittäin paljon niitä, niin pistäkää peukaloja. Mikä on tärkeintä, niin kiitos kun kävitte ja me nähdään huomenna seuraavalla. Seuraavaksi, kyllä intiimisti täällä.